Se nimi on homo ja mä käyn kusella. Tuu jo nopeesti ilmasille. Häh? Tuu nopeesti ilmasille. Mä tuun vaan ai vittu, noni. Ai vittu, oi saatan kun tulee kovaa. Ja ilmasta paskaa. Älä nyt pelkää, Slimi. Okei, no lopetetaan pelkääminen sen siljain tien, niinkö? Niin. Onks sä ikinä pysähtynyt niinku tässä eessä miettii niitä meidän ala-asteen, yläasteen missikisoja? Hyi hitto. Mä olin jo unohtanut kaiken, mutta ei. Sää vähän. No. Mitä sä nyt synnytät? Vääntää sisältä, kun mä mietin niitä missikisoja. Mä oon ihan samalla niinku Luke Skywalker, kun se kuulee, että Darth Vader se isä. Sit se vaan haluu kuolla ja sit tippuu. Ja sitten ne oli suuseksi. Mietit sä voitit ne missin kisa. En voittanut en oikeesti. Mä vittu, mä en voittanut. Siitä ois ihan vain kuin 10 000 rahaa ja vittuja euroissa. Niin. Olis päässyt Donald Trumpiin tota noin... Cheerleaderin. Tohon vittu mallitoimista. Donald Trumpin mallitoimista. No vitun kieli. Mä tarvin medkittiä, no heitä jo! No mä oon täällä takatulessa. No mä tuon tuon. Ota vittu. Me vittuun nyt tönimästä. Jääpä vaan tönään. Tiri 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 hyökkäykseen! Tönään mut sinne lipulle vittu. Noniin, hyvä. Tällä mä pääsen vähän huomaamattomasti toinen vittu. Oh well please kapitan. I wanna wish you shut the fuck up. Niinkö? I wanna eat Donald Trump's dick. Vittu mä kyllä vihaan noita kaasuja. Ne oli ihan perseestä. Oho, täällä on räjähtää. Perseestä, vau. We have taken objective apples. Mikä näissä biisi se oli se biisi? Wow. Muistatko sä? Mikähän vittu se biisi oli? Se oli jotain vitun... Sä siitä olit ihan fiiliksissä siitä biisistä. Mikähän vitun biisi se oli? Mä ei kyllä kuunnu sitä yhtään tutulla. Mikä vittu wow. Se oli sellainen wow. Se oli semmonen niinku mies laulaa, mutta jolla oli niinku vähän semmonen naisellinen ääni. Sä? Siis minkä tyylistä musiikkia se on? No vittu mikä genre? Mitä siis vähän sellaista niinku Uniklubin tyylistä, mutta englanniksi. Se oli vähän niinku tää... Mikä vittu tää oli? Se onks joku ihan tunnettu? Siis suomalainen bändi joo. Nyt mä tiedän mitä sä meinaat. Odotas nyt. Se oli se, siinä oli se liekki. Mikä se oli? Oliks sillä sen mustat hiukset sillä laulajajäbällä? Ei, mun mielestä oli vaaleat pitkät hiukset. Vaalet? Joo, no en mä sitten kyllä tiedä. Siinä oli jotain liekkiä. Tarkoitatko se siinä logossa vai? Niin. Mä oon ihan varma, että tarkoitat sitä bändiä kuin Bleak. Bleak. Niin. Sehän oli suomalainen. Oli joo, mutta se ei ollut se.
Siis se on tää, siis kuka vittu tää laulaa? Oliks se Ari Koivuniemi? Se oli se Jimi Jääpallo. Kuka se laulaja? Jimi Jääpallo. Mikähän? Siis en mä muista kuka vittu se oli. Joku vitun peräreikä kumminkin. Joku vitun Child Molesteri. Joo, niin siis mun isä vai? Mun isä, joo. Joo, joo, se. Seppo Hovi. Seppo Jäähovi. Vittu, sä oot kyllä taas lystikkällä tuulella. Voi vittu nimi. Se ois mä ottanut susta ja sun Snapchatista valokuva. Ota vaan. Vakoiliks sä mun Snapchatti? Juu. Mikä vittu se on? Siis oliks se bändi... Vittu kun mä muistin, se oli se niinku teinityttöjen se märkä unibändi. Se, joka laulaa sen biisin. I won't let go. Didi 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 didi. Ei vittu mitään hajoa, mistä sä oot tullut. Vittu, kenen biisi se oli? Se oli vähän sellaista wannabe-rakkausmetallia. Vähän niinku joku Himi, mutta ei vittu läheskään niin. Ei mikä yhtä paskaa vai? Niin, oho. Himi on oikein hyvä, mä niin tykkään siitä. Se Ville on ihana. Ville on lihava. Niin. Mietis joku tykkäis jostain bändistä sen takia, kun se laulaa se lihava. Niin. Sillä niinku itellä ei tulisi oman tunnon tuskin niin. Omasta lihavuista. Ja mä kuolin. Mä oon tappanut vasta yhden. Pitäis on sun tuhoa. Millä ukkelilla sä pelaat? Mä pelaan tällä... Assaultilla. Tankin tuhoaja jäbällä. Nyt joo, mä oon ihan eksyksissä. Mä oon eksyksissä. En mä nyt kiinnosta, okay. Missä sä oot. Mä voisin katsoa itselläni paremman pistoolin. Ei pistoolilla tee mitään. Ota nyt se kolibri! No kun ei mulla enää, mä myin sen mustalainen. Mietit sä oot saanut vielä yhtään kolibritappoa? Et yhtään, ei yhtään, nolla. Yks iso pyöreä, nolla. Sä oot nolla, kun sä oot saanut kolibritappoa. Onks mä ihan täys nolla? Tää oot jo vitumainen paskakikkar, niinkö? Sähän sen sanoit. Miks sä haukut ittees paskakikkareiksi? Mulla on... Eiks sulla itseluottamusta? Mulla on herkistelevä peräreikä. Mikäköhän vittu muakin taas ampu? Tankki jostain vitun talon takaa. Mä en edes ollu lähelläkään. Okei. Vahvistaaks tää nyt vaan enemmän sitä, että on paskapeli? Tää on ihan vitun sukkia. Siis niinku... Olisin valmiina, kun noi saa sen vaunu. Tai siis juna. Niin... Ota sitten tuonkin tankin tuho ja setit ja pistä miinat ja vittu dynamiitit ja... Kaikki. CNL, kuva räjähdehevosia. Ja Galaxin ote puhelimia sinne ja... Niin. Mä käpin täällä B-tä, ei vittu mua jännittää. Auttakaa! Mä en ikinä muista pistää näitä vittu objektiiveja. No sen mä oon huono jo. No vittu, oo sää liideri. Ootu nyt, jos kuodit. Mistä nyt? Romote. Nyt sä oot leaders. Mä oon läders. Joo, ei ees pistä joo sieltä niin... Rämpy tässä rukka sitä vitu sorteria siinä. Rämpylä. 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 Se on se spurku. Oikealta tulee tuolta. Oi vittu! Suojelkaa! Tarvin tän lipun, mä tarvin pisteitä, suojelkaa. Kato heti kun sä et squad... Oi mitä vittua? No. Tossa meni oma tonne vitu oviaukko. Joo, ovireikä. Mä tajun nyt katsoa, että kuoliks se sinne. Mutta sit kun mä menin sen perässä, niin se vittu seisoi ihan pitusti. Noni ja haulikkoa tulee persereikä. Noni, sitten vie saman tien, ne vie meidän B. Nyt vaan hyökäykseen sinne B:lle. Niin saatanasti kaasua ja piarua sinne. Oh. Missä pelissä oli piarua? Oliko se tuossa vitun Command & Conquerissa? Muistatko? Ei. Jossakin pelissä piti kerätä piarua. Mikä vittu se oli? Eikö se oli... Eikö mikä vittu? Eikö se oli Starcrafti? Niin Starcraft, joo. Piti kerätä piarua. Pitäisikö munkin kokeilla käyttää noita vitun kaasukranaatteja?
Vaihtaa asetta, haloo. Missä täällä on? Mistä täällä on kaasugranaatti? Gas grenade. Pitkä kynsi Dexteri, niinkö? Niin. No okei, lippua. Joo joo, mua ammuta. Mutta peräsuoleja joka paikkaa, ai. Isäs nyt sattuu. Isä, ei. Lost objective, Freddy. Me tullaan tovereitten. No miksi sä on jo aalla? No hyökkää vitun kusipää, no, paska. No mä vahdun tästä, mä oon vitun lihava. No vittu vatsa sisäelänkeä ikkunasta. No se niin kuvitas, kun sä oot läsöinen siellä junissa. Mistä toi vaunu mut tänne ampu? Seinä, vittu tää on paska peli. Ja kohdaa se vaunu. Ja toi se pitkä kyllä. Tässä ei kukaan huijaa tässä pelissä, kun tää on niin kallis. Hää? Ei tässä oo mitään vitun shadappia. Onks valmiina taistelemaan, Slimi? No en mä nyt tähän valmiimpi oikeestaan puhu. Joo, vittu, joo, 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 ota siitä, syö tosta noin vähän, vittu vaan. Mulla on hienompi pistoli kuin sulla. Ei oo. Oh. Mulla on tässä kaikkea kultaa ja mätää. Tuo nukka! No, vittu siellä! Siellä spawnas äijä! Voisitko sä ottaa damakeen omasta kaasustaan? Voi. Joo, voi. Tota, mutta ei vihollisen, tai niinku oman kaverin kaasusta. Omasta kaasusta ottaa vaikoo, mutta ei vihollisen. Vittu, siinä oiskin järke. No niin, hyökäykseen B:lle. Vedetäänkö sinne ihan vitunmoiset piarut? Mä tullaan sen mun kaikki piarut ja muualle. Niin mäkin. Ei nyt varmaan pieniskellä. Tuski ihan hirveästi. Ai vittu, että mä olin ovella. Olit ovella. Niin. Nyt sitä ilmasta pistettä tulee jo. On otti! Auttakaa! Se lensi täältä. Täältä talosta. Mihin toi liekkiäpä meni. Sinne vaan. Hyökätäks mennyt alle? Capture that objective. Vaunu! Ai vittu vaan jumissa! Ai! Ui perkele, hyi saatana! Mennäänkö alle? We are losing objective butter. Joo. Mistä ei vittu siinä vaunu! Ai Jeesus. Vittu kun ei tarpeeks pepsiäkään. Jep. Tai vaniljakolaa. Hyi vittu, kuka oikeesti pitää nostaa vittu hedelmää sinne vittu kolaa, hyi vittu. Mennään D:lle. Vanilja ei oo hedelmää. Mennäs vaniliini D:lle. Okei. Ja E:lle. D:lle. Menkää E:lle. Oi vittu, täällä B:llä on 2, mutta olis vittu megavaunu. Mä kuoli. Moi moi. Ainakin mä sain vietyä ihmisiä mukana, niin. Sen oli niin paljon noita jengiä, että mä vaan heitin naatin mun jalkoihin. Niin mä uhrasin niitä. Jep. Aladdin! Oi vaunu, nyt jäi mun päältä. No mitä vittu? Joo, hyvä spawn. Vittu mä olin ovelaa päähän karku. Vittu mä olin kyllä jäynää. Oho, se tuhoutui. Tosi hyvä hoito, Salty Man. Veri hyvä. Fuck back. Ei vittu lisää vaunu. Mitä vittu? Mistä noita tulee? Terve. Statsit on 8-8. Ai että, nyt on makoisa. Nyt ei kyllä onnistu peli vittu, ei yhtään. No niin, ja lapio sitä vittu naamaa. Oh, shut the fuck up. Mä en oo tehnyt, millä sitä tulois. Dynamiitti. Kuinka anti... AT-rocket. Siis enemmän hittiä tulee koko ajan, mutta niinku vittu kukaan ei kyllä kuole mihinkään. Jep. Tiedäthän persereijä.
Mutta akana haulikko mies saa. We have taken objective apples. Tää on vielä yks mun lempikentistä, tää menee ihan vituilla. Tää on kyllä yks parhaimmista. Tai ehkä varmaan paras. Sen viidakko paskan jälkeen. Sit mä tykkään sitä mapista, missä on niitä vitun tuulimyllyjä. No mistä vitusta voi nyt ammuta? Antakaa mun nyt vittu olla se hetki rauhassa. Vata! Varmista! Hyökäykseen! Tää peli kyllä menee ihan vituilla. No sun pitää vetää kovemmin. Miksi mä voin deployaa? Jäätyks sulla tää peli? Näköjään. Joo. Juu. Oi vittu! Hyvä peli! Mitä vittua? Joo, kato, sä et kyllä enää näitä servuja. Vittu sä etit paskoja. Sinne meni. Sinne meni paska. Mä ihmettelin, kun mä en saanut ammuttua tuota yhtä räjähdettä vittuun. Ja... No niin, serveris, voi vittu. Tuo rahat loppu ei ole. Jep. Servut on loppu. No nyt on matchmaking, älä pelkää. On nyt myöhäistä, mun pitää lähteä. Höpö. Mulla ei ikinä ees käynyt tolla. Mitä helvetti? Mielestäni mä kerran kai sain... Mut potkittiin servut pois, kun mä kirtin chattiin alla varmuutta. Mä oon varma. Piti tosta jäätymistä. Se oli aika geitä. Mä lähden käymään tuolla. Missä? Vessassa. Taasko tää heitti pelistä pois? Mulla on ainakin vaan loading game. No nyt on ainakin tää sama mappi kuin äsken. Jep, alkaa alusta. No, ei haittaa. No, käy ripuloimassa, niin. En mä nyt voi pitää ottaa ilmaiset pistet ripuloimassa, eikö tässä on vielä minuutteja. Pitääkö olla ilmaisilla? Onks tähän vitun kehnopeli? Häh? No sano nyt! Capture that damn objective! And first aid, get patched up! Yeah, thanks! Ja heti tuli levelle, kun kapturoitiin. USA! USA! Ne ilmaset jäi saamaan. Voi vittu. Oliks sä taas kakkimassa? Ilmaset jäi saamatta. Siis sä oot kyllä vittu niin ilmasten perään. Mä voin kuvitella, että sit kun sä oot niinku 60 vuotta, sä oot semmonen tarjous haukkaa, että ootko sä pois. Oisko sulla mulle mitään ilmasi? Täällä ois. Ois ollut Helsingissä tänään, mutta kai pojalle kelpaa. Ei hirveen ilmaiselta kuulostanut. Vähintään puoli ilmasta, siis niin vähintään. Mä en meinaa ihan niinku ilmasta, tiedäkö se, mutta ihan vitun ilmasta. Jaa niinku total free. Et sä nyt aina voi olla lokittamassa. Ja ihan täysin ilmassa näytteitä, tuotteita, ihan mitä vaan. Palveluksi, ihan täysin ilmassa. Jaa niinku toi palvelutalo. Kaikki ilmanen kelpaa. Täällä on nää samat pelaajat, tää Salty Fries on täällä. Onks tää joku sun kaveri? Juu. Salty, mitä sä oot homo? Saisit ihan peräsuolen. We are losing objective Duff. Ui vittu, sehän on sniperä.
Onko Slimin bussit ihan täynnä? Miten sama? Ja mitä onko? Jaa, sama lei. Niitäpä. Oh, new class rank achievement. Oh yeah, vittu, assault class rank 8. Oh yeah, yo, go fuck yourself, you fucking faggot. Noho, tollaan kun se sanoi se peli. Ei ihan toimitusjohtaja siellä. No, get set up, vittu. You fucking faggot. We are losing objective at- Get set, you fucking faggot. I fuck you. I fuck your mother. Enää kaksi leveliä ja sit pääs saa uuden aseen. Ai että. Palataan vittu Warbondejakin joku vittu 2500. Mikä on sun lempiklassi? Varmaan hiilimatto. Varmaan tää assaultti sit kun mä saan uuden aseen. Miks assaultti on hyvä? No kun sillä pystyy jotain ainakin tekemään, mutta on geet. Sillä on kans, sillähän saa sen wannabe suomikonepistoolinkin. Niin saa sit kymppilevelisellä. Onko se ihan vitun OP? Kyllä se ajaa, siinä on 60 luotia siinä aseessa. Eli se on niinku sit semmonen hyvä. Sen takia mä täällä vittu pelaankin ja... Kärsit sen takia. Että sai sen vitun paska... Ainut ase, millä mä tunnun saaman tappoja, on tää vitun paska haulikko. Tää haulikko on aika jees. Jos pääsee tommoseen kämppääriin ja huomioon ihan vitusti vihollisiin. Mutta silleen, että ne ei tuu kaikki kerralla. Joo, vittu mä oon kyllä paska tässä pelissä. No mitä helvettiä? Tää on kyllä välillä niin randomiikin tää haulikko. Se ei niinku mitään rajaa. No, ota nyt vittu! Poukota! Kuoletko sä? Ei helvetissä. Pysy hengissä vaan. Mä oon hengissä. Analirauhani on tulehtuneet. Yhdessä kohtaa on täällä vitu J-Martinilla ihan vitun äkäisesti ja nyt ei osu saatanaan vitu mihinkään. Ja Martin Henryllä. Niin. Toi kantaa pysyä mitään näytät sä ja missään kohtaa, ei varmaan. Ei varmaan. Eli sitten jossain uudessa lisärissä tuo jotain paskettia. Kaks fucking editionissa niinkö. Niin. Vittu varmaan osua. Hyökäykseen B:lle. Mä voi vittu kun mulla ei oo systeemeitä. Hyökätään B:lle vitun. Joo, service star. Wow, vittu. Faggot. We have lost objective Duff. You see him, the shock trooper. Vittu varmaan osui. Tää no, peli on bukinen. On ihan vitun surke. Oh. Tää on kyllä häkittää. Vittu mä oon vituttaa noin kaikki 1000 sniperia. Mä oon kans yks semmonen. Mä oon kans yks semmonen. Olen oikea poika. Mä oon sit vasen. Joo, en mä ihan tommoista tarkoittaa. Homo sä oot. Siis miten ei muka vittu osu? Siis mitä taas? Ammu haulikolla lähiteisyydeltä, niin se ei muuta. Lähiteisyydeltä. Siis miten vitulla noin muka menee ohi? Ei joka laaki voi. Vaihda asetta. Vaihda, hengitä syvää, hengitä. Hyperventiloi sun persereijällä. Noni. Vitu kyrmä. Se oli semmonen mega jäpä. Mä oon tehnyt 3 kertaa haulikolla. Mä tein vaan puolet siihen niinku. Pitäisikö munkin kokeilla pelata medikillä?
Joo, mä, hei, kokeilla. Ja medikillä. Niin, koska se suomikone pistoli olisi vähän hauska. Ei se medikillä oo. Ei medikillä, kun siis tuolla vitun assaultilla, anteeksi. We have lost objective butter. Mikä leveli sulla on assaultilla? Ei vittu, ihan koko aika. Koko aika vittu selkä. Meidän assaultilla. assaultilla 0. We have taken objective Edward. En mä oon pelannu assaultilla. Ei tää oikein oo muu juttu. Mikä olis hyvä? Mä ostan hatsetin. Käyttäny vaan kokeiltaan vitun perus. Ei taas, taas selkää. Voi morjens. Mä olin taas sekunnin hengissä. Mä spawnasin, mua muuta selkää ja se oli niinku siinä. En tiedä monta kertaa toikin on jo tapahtunut. Mutta alkaa surekka. Olen surekka. Pitäisikö sun hei muuten aukasta tää grouppi? Joo, vaikka... Unlockkaa tää, niin saatais lisää jäbiä, niin pystyis spawnailemaan. Miten mä unlockkaan tää? Meet siihen eskiin sitten... Joo. Squadiin sitten tota noin... Joo, siis mä oon nyt tää, mut miten tää avataan? Paina sun omaa nimeä, pystyks sä siitä tekee jotain unlock-juttu? Sun oikein mä kuolin. En. No paina sitä lukon kuvaa siinä. Silloin sä kyllä lennät kai pois, mutta tuu takaisin. No nyt mä tulin takaisin. Mä tein susta uudestaan tultiin. Ja pedofiili. Hui vittu tankki. Moro. Onko elävää? Heti rupee menee alamäkeen, kun rupee reenaa tällä vitu assaultin paskalla. Ei. Mä menen affalle. Look lively! Enemy shot through! Mä teen susta taas leadersi. Mä oon leaders. Hä? Mä oon jo leaders. Niinku mä tein susta leadersi. Aha, mä kuulin ekaan, että sä sanoin, että mä tein susta taas leadersi. No niin, mä sanoinkin, mutta varmaan mishearded. Sitten arvaa muuten, mitä mä syötiin tänään. Makaronilaatikko. Ei, se on sellainen ruoka, mitä säkin oot syönyt paljon. Mitä sä aina jaksat höpöttää. Aa, tortilla, tortilla, tortilla. Ei arvas heti. Kai nyt hei, mä oon nimi hei. Niinkö? Totta kai. Joku mä slimi hyökätään. Mä yritän. Mitä sä nyt oot? Mä oon jossain paskatalko. Paskatalkoissa. Tää on niin paskaa se. Mikä on paskaa se? No tää vitun tankin tuhous, vitun rifle, tää AT-roket kun. Eiku se, onks se millä pitää maata mahalteen? Joo. Miks se on ihan paskaa? Eiks sillä oo nuoret kädet vai? Ei oikee. Ja selkään tulee taas niin vitusti! Missä sä oot? Sitä ennen. B-llä. En osa B-llä siis. D-ltä B-llä. Miks sä aina menet B-llä? Täällä on ihan vitusti hautuumaan hommia. Vitun tankki. Coffee! Coffee. Coffing, liaju hyökkäys, niinkö? Onks siellä tankki vielä alhaalla? Oh. Se on siellä vasemmalla puolella. No, kuolin jo. Uhu.
D lähtee. D on tota noin se tankki. Se on niinku sinne sillalla. Okei. Pitää heittää pommia. Mä tapoin äijä, Oi että mä vaan spreijasin, oi että. Missä kohtaa se homo? Kato, weapon disabledi. Vittu se vaunupo, ei se saatana kuole. Vittu kun tää heittää nää niinku dynamit ihan päin vittu. Lähtikö se menee on se vaun? Lähti näköjään. Missä se on se vaun? Lähti sinne päin suuntaan. Ei. 8. Haulikolla mä tein 8 läheltä. Siis, ei jumalauta, niin randomi. Onkohan vitu randoms? Oh, toi damage mitä sä välillä teet tuolla on jotain niinku ihan uskomaton. Mä en kyllä tykkää tästä assaltista yhtään vitu. Tää niinku, nää varusteet on ihan perseestä. En tiiä saa. Ja persereijästä. Vähän niinku. No ensin nimi nyt hyökitään. Vaunu, moro! Ei sinne. Onko se on vihollinen? Oh. Siellä talossa on jossain vihollinen kai. Tapaan. Vittu kun tää rupee. Tuleeks sulle ikään sieltä, kun sun pitää ladata, niin tää heittää vahingossa kaasunaamarin päälle. Tarvitsi kyllä healthia ja niin vitusta. Joo, mä olin joo, mä pelaan kyllä tällä medikillä vittu. Jaa, mä oonkin kuollut. Mä en kyllä nyt mitään vittua. Jos vaunusta oli jäkin heitin, on kyllä ihan vitun överi. Spawnaa ja kuole. Siitä se on ollut jotain matsinoja. Oh, please kapitan, di. I wanna suck your motherfucking dick. I wanna eat your fucking pussy. Eiks niin? Jotain semmosta. Hei, Lady Sabled, no niin nyt on mahdollisuus! Se tuhoutuu, huhuu! Vittu mä saan pisteitä, ai että. Vittu kun mä en näe yhtään mitään, mitä täällä tapahtuu ja missä? Mitä on haju? Missä teille objektiive? Juu. Ai vittu mä oon natsisaksasta. Mä kuolen. Jaha, skiri. Kaikki sotii samassa, että on nurmessa. Jep. Nigger. Lato. Häh? Ei mitään, mä puhun täällä videopelillä. Vastaako se videopeli sulle? Joo, no okei, mä lataan tän nyt sulle, kun pyysin. Ei. Sano kiitos, niin mä lataan. Ei, sano, ei vastaa. Ei vastaa. Onks tuttu tunne? Videopeli ei vastaa. No lataa. Lataa. En lataa. Ei kiitos. Ei kiitos. Mä tarvitsin panoksia.
Mä tarvitsin ystäviä, mutta ei oo. Noni, mitä vittua? Onks sää musta barbaari? Joo, kun kaikki sniperit on noita tummia miehiä. Sehän on tummia miehiä. Minä tiiä. No jos suakin, sä oot tommonen intialainen. Ei oo rasismi. Ei oo. Oh. Ei. Au! We have taken objective Charlie. That's first aid for you. Enemy armored Ryan. Oh no, man. First aid, take it. One of this. An enemy armored train has arrived. Juna tulee. Älä pelkää, Slimi. Yritä taltuttaa viholliset catmaskit. Pelottaa sua. Vähä. Se juna tulee, se tulee. Vittu kun ei tota... Vaihtais sen. Tukee no, tarpeeksi pommeja. Onks se niinku joku uhraussermonia menossa siinä? Vai josko se juna jo? Kyllä mä siihen vähän iski. Ai. No vittu kun tää lataa tätä asetta viikon. Siis ei voi kestää ladata asetta noin vitun kauan. Se on täytyy jokainen... Mitä sä käytät? Mondragon sniperi. Mondragon snirber. Nyt vaihdetaan tosta noin. Antitank granadeet, antitank mine. Okei. Sitten mennään vaikka DL:lle. Pistetään Hansolo. Hansolo. Mitä mieltä sä oot Slimi vielä Dandaresta? Dandare. Oliks sehän vitun paska lasten ohjelma? Oli. First aid! First aid! Get past up! Vittu kun ei mitään mielellä tuhota tuota vitun vaunua. Mikä on paras keino tuhota vaunu? Mikä on paras keino tuhota vaunu? Heittää paskaa sinne ilmastoon sinormen. Varmaankin. Se vaunu tuhoutuu. This is Juna. Junavaunu. Vittu kun ei tuu yhtään mitään. Panssarijuna. Ja panssari kikkeli. Toi liekin heitiäpä vittu, se on kyllä hyvä. Se on aika overpoweri. Se on aika... Nyt semmonen... Mikä vittu tota vaimo? Meidän tiimi voittaa tätä. Ei vittu voi. No ei ole mitään mahdollisuuksia. Aina meissä se on liekin heitinjäpä ja vauno ampuu tänne. Ja sit tuo vasemmalla on tota noin. Moi. Sniperi. Oho. Enemy
Tuo ei sinä näe kunnolla, missä liekkari ei oo. Jossain tuossa vasemmalla kasalla kai. Okei. Vasen kasa. Se kuoli. Nyt tarvii medkitti. Sitten lähdetään jonnekin päin. That's an enemy shock trooper. I'm looking at a machine gun. Nyt mä kuolin. Lähtikö henki pois? Ei ainakaan vielä. Tuossa on vihoisen vaunu. Over there's an enemy shock trooper. Vittu, ei tonne uskalla ampua, kun toi... Vittu, tossahan se vaunu onkin. Haulikko ja tuli ampuu mut sinne ylös, mihin mä heitin sulle sen hipaa. Siellä on yksi äijä haulikon kanssa. Joo, pois, mä oon täällä, missä on tää vaunu. Joo, pan sen vaakin. Niin. Mä tuun sinne slimiin. Noniin, otetaan se A ja taistellaan niinku loppuun asti. Et nyt vittu kuole. Ei! Ei vittu. Se tuli toinen vaunu, mikä tuhos. Voi vitun kyrvänreikä vaunu. Poikani, olet pettymys. Anteeksi isä, älä vaan avaa konjakkipulloa ja hakkaa äitiä. Se on ihan vitusti äijä. Ups, naati heitin 5x5. Onhan se. Noni. Jopä. Sniperin ampui mua päähän kaukaa. Kypärä valitsi päästä henkilöä. Tuo vastapuolen talo on ihan täynnä. Toki ampui mun tykköseltä toi jäbä. Kuka ampui mistä? Vihollinen, mulla oli täydet hipat ja se ampui tykköseltä. Hävitäänkö tää slimii? Toivottavasti. Mä en halu voittaa. Tähän mä tapoin mukaan sillä lailla. Vois vasta pystyä kaasutamaan. Noniin, pystyin kuolemaan vielä tähän loppuun. Isä. Ai että, oliko paskaa peliä? Ole. Tää olikin vittu, se on ensimmäinen matsi. Ja niinku se servu kaatu meni ihan vitun hyvin, mutta tää meni ihan vitun päin persettä. Mulla taas meni just päinvastoin. Se eka matsi meni niinku ihan persereikään. Suoraan syvälle persereikään. Kellokin on vasta 4, se tuntuu, että kello olisi joku ilta 9. Se on herännyt jo vitun mitä helvettiä 8:lla. No miten sä voit olla 4 hereillä, jos sä vasta heräsit 8:lta? Eikö sun pitäisi olla vielä niinku unessa 4 tuntia? Niinkö? Niin. Miksi sä puhut kakee vitu hölmöä?